Meikäläisen nimi on Jon Tuloks ja tervetuloa Unboxaus pariin. Tännönen tuli GoPro. GoPro tuli tosiaan. Oiskohan GoPro hero jotain? En mä muista näitä. Niin. Sehän lähti hyvin. Joo, mä en saanut viime viikolla, enkä sitten toisena viikolla koska. Tuli vaan joku kamerateline tai GoPro-suojojuttu, niin en tiedä. Nyt tuli oikea kamera. Jaahan, sun naamas näkyy videolla. Meni väärä kurppu. Meni vähän. Meni kurppu. Sun naamas näkyy, jos mit ne olla. Ei siihen haittaa. No hyvä. Unboxaus-video. Tänään pääsen testaamaan, kuinka hyvä laatu tässä on. Tässä olisi aina 170. Jotain FPS:tä. Ja tätä koppaa ei missä saa. Hei, roskii tuossa on. Raksin tuossa on roski seksa. Okay. En tiedä, pitäisikö vaikka toi tervehdys taas. Jos sä haluat, se on ihan susta kiinni. Niin. Joku kesäinen tervehdys. Eikö sulla nyt ole kesäinen tervehdys? Häh? Eikö sulla ole nyt kesäinen tervehdys, kun se on jotain? Hola. Niin. Se on eikö se ollut joku espanjaksi? Hola. Joo. Joo. Tiedätkö sä, Hannu, sen biisi, se viivaa Espanjaa? Joo. Niin mä joskus keksisin sit semmosen pilaversio, että liikaa Espanjaa. Joo. Sit mun äiti sanoi siihen, että sano se jollekin Espanja-opiskelijalle, ketä opiskelee Espanjaa, että liikaa Espanjaa. Se mielestä se on aika hauska. Joo. Kenen biisi se alun perin on se Vivalle Espanja? Se on ulkomainen biisi alun perin.
Niin, no, niin se onkin, mutta ketä sitä esittää? Vai tiedätkö sä vaan se suomalaisen esittäjä? En tiedä sitä tää. Mikä ihme juttu tää on? En tiedä. Ne on niitä, millä pystyy niinku niitä kiinnittämään mihinkin. Niin. Näitä tuli lisänä yhdessä. Sitten tämä. Voi. Se oli hyvä leipä. Eikö se mutta ainoa? On se aina hyvä. Liikaa Espanjaa. Ohjekirja. Mä menin täs kiekopille. No ei se sinne kuvakkaan. Okay. Se kuva tonne sun huoneeseen. Minä. Älä mene sinne. Muurin maitopurkin. Miten tää saa auki tästä? Odota. No pikku hetki. Pieni. Se on hankalaa. Minä. Mä nukuin aika hyvin. No kiva ku. Nyt se lähti päälle! Tässä on edes täydet akut jo. Liiga Espanjaa. Tät pystynyt edes zoomaamaankin. Liiga Espanjaa. Oota mä autan. Tein roskapussi. Puskarossi. Mä kuvasin tätä. Kyllä sen saa siitä irti, mä voin auttaa olla. Roskapussi. Se on sitten päällä. Joo, ei mitään. Mä olenkin niin innokas ohjeiden lukija. Ihan sama, vaikka tulisi korona tai sitä kuhavainen hampailla kanssa. Jos mä aloitan nyt ensiksi siitä, että toi... Mä otan tän pahvihöskän tästä pois. Se on ehkä ensimmäinen asia, mikä mä teen. Ai jännä, että se kun mä sain veljeltä sitä kameraa, mutta se ei lähtenyt päälle, mutta toi lähti. Vai onko se jännä? Häh? Otetaan sitä kamera nyt tästä ensin. Tästä kamera nyt tästä ei se saada irti. Tämä nyt ainakin täytyisi ruuata tosta, mutta... Sekin on niin älyttömän piukassa. Onks sun saksi? Ei, muuta kuin... Mä repin tän tästä. Tää ei oo kuvakoppa. Mm.
En mä tiedä oikein. Näin varmaan katsoi joku ohje. Siinä oli ohjekirja. Nyt se lensi jonnekin. Noi se aukee. Kappas! Kiitos. Mut miten tää vesikotelo saa tästä? No irrota se kamera myös siitä. Anna se tästä. Tää on niinku tämmönen, että tää pistetään kiinni ja sit tää tähän ja tosta painetaan. Elikkä tämä nostetaan täältä. Niin niin. Tännönen se on sitten... Tätä täytyisi saada tää ruuattu tuolta. Tää on niin piukkaa ruuattu tähän. Mä en tiedä miten mä sain tosta ensimmäisen mun Action kamerasta toi kotelo irti. Et tiiä. Mulla on itse asiassa tollanen. Ei välttämättä sitä tarviskaan. Mulla on jossain tollanen toinen. Ai se meni... Oi, näin! Näin se tästä. Se varmaan kuuluu sit siihen. Kai. Niin tää varmaan sit kuuluu siihen. Onko se mitä muita siellä on niitä? Näitä kiinnikkeitä. USB-tä ja... Tännönen ja... Näytäs mitä... Oikki siellä on. Tännönen ja... Tänään tulee ensimmäinen pyöräinen vlogi. Ehkä. Eikö, tiedätkö mihin tämä kuuluu? No. Tämän kun sä laitat... Niin? Itse asiassa... Hetken. Eikö se kuulu tohon jo olet sinne puolelle? Joo. Tää on niinku... Täytyy katsoa ohjeesta. No, tossa on toi. No tässä on tää, jos sä vielä tarvit tämmöstä. En mä tarvi tollasta. Näin. Pistät sen tähän takas joskus ja sit se... Voit pistää sen pöydän tarkuvaa. Mut joo, tää video on ollut tässä. Se on... Täytyy sitten suora naamaa ja laittaa. Heippa!